Kyllä lähtee, Erkki. Oi noita aikoja. Kui monta taimenta on tapettu. Kyllä mä muistan Erkin kanssa vedettiin kukin 15 taimenta keväällä. Ai ai ai, kyllä Erkki muistaa. Ja täällä on 1, 2, 3 väriä. Kyllä, kyllä lähti. Oh, kyllä tulee jo vielä. Tässä on 70-luvun Daiwa. Tässä. Kyllä on kevyttä vieläkin. Ainakin mun kädessä. Mutta se on tämmöstä. Siihen aikaan. Kyllä se siihen aikaan oli tämmöstä. Kyllä. Kyllä lähti. Kyllä nämä taivatkin näki kyllä U-kirjaimia monta kertaa. Ja lausunut millään. Aamen.